Ja siinä on nyt sitten älkeen näkemys tästä signaalitestistä ja kanavien voimakkuuksista, että ei tällä palkkirivistolla ei kyllä viritellä mitään systeemeitä. Pitää olla sitten tollanen mittari. Käydään muuten täällä katsomassa, mitä se näyttää. Mä meinasin, että mä olisin ottanut tän tuvalta, mutta en mä sitten jaksanut. Otetaan toi tuosta päälle. Mistäs me saadaan tänne tuota... Saadaan me tänne toi... Tosta. Mistäs meillä nyt sitten olis... No. Mites me saadaan tää nyt käymään tänne? Tänne pitää laittaa jonkun näköinen rasia. No. Menes nyt kiinni. Noin. Nyt ruvetaan kattelemaan. Miltä se sitten oikeasti nyt sitten näyttääkään? Väärä suunta. Missäs meidän digimuksit nyt menee? Katsotaan nyt. Onko meillä muka tuolla? Tuolla. No siellä vähän hajontaa tämän mittarin mukaan. Mitä nää on? Mitä mulla tuolla on? Miksi siellä on... Toihän on analogista kamaa. 700... Ai niin, siellä on... Eihän mä voi kaikkea muistaa mitä muuta. Nää on kyllä vähän... On ne ihan nätin näköisiä. Toi saisi olla paperilla vähän ylempänä tää näin. Mut ei silloin käytännön merkitystä. Toi on vähän oudon muotoinen. Siinä on nyt sellainen ongelma, että... Jos nämä haluais kaikki tällaisiksi, niin pitäisi olla melkein jokaiselle omat antennit, mutta on ne nyt siellä päin. Kyllä ne toimii ja ihan hyvät ne on, mutta analogiset on ehkä vähän liian ylhäällä. Sehän meni silleen, että analogisen kuvakantoaalto rasiataso piti olla, oliko se hetkinen. Mitäs se muuten olikaan? On ne ihan hyvät. Mitäs se piti olla? Pitikö se olla 60-80? Päijät-visiel oli 65 joskus aikoinaan. Ja digisignaali 10 desibeliä alempana. Eli 50 dB mikrovolttia saisi olla toi rasiataso digitaalis, mutta ei mennyt. Meillä on nyt tällä hetkellä niin lyhkäinen tää verkko, että ihan sama loppupelissä sitten kumminkaan. Sitten jos meillä olisi runsaasti päätevahvistimia tuolla jonon jatkoinen, niin sitten alkaa olemaan merkitystä aika paljonkin tuolla hommalla, koska se virhe aina kertautuu. Mitä pidemmällä sitten lenkkiä mennään, niin aina se vaan kertautuu se ongelma. Hyvää oli. Nyt täytyy sanoa, että haisee pahalle. Tää ei ole mun mielestä normaali tuoksu. Hyi, joku suutin. Laitetaan sisäkierto pyörimään. Kauhea tuoksu.
se olla, että se on seisonut vähän aikaa, että se... Ideoottilaatteita. Mikä tuo takapyörässä matkaa? Onhan se on seisonut jonkun aikaa, että siellä on pyörä vähän epätasainen ennen kuin se on oikein paikkansa. Mutta en mä tiedä, tollanen olisi ihan hyvä peli. Kiva tollasen voisi matkata. Kyllähän toi näyttää aika... Aika tota... Sellaiselta niinku tilavalta matkustusvehkeeltä. Jos mä niinku ajattelin itse, että mä haluaisin jonkun jutun, ei välttämättä tule koskaan toteutumaan, mutta tota... Olisi kiva, kun olisi joku semmoinen vetoauto, missä olisi niinku semmoiset niinku perustilat. Ja sitten siihen koukku, siihen systeemiin, että sillä voisi niinku sitten vetää sitten niinku jotain muuta vastaavaa himmeliä. Se olisi niinku semmoinen haave. Lähinnä mä niinku meinasin, että joku studiotila tai tekninen tila olisi siinä autossa ja sitten, tai sitten vaunussa. Ihan samahan se on, kummas se on. Että pystyisi niinku tekemään tuota sisältöä tuolta tien päältä. Se olisi kans semmonen tosi kiva juttu. Sitten lähdetään katselemaan, mitä tänne kuuluu. Yhtään en tiedä, missä on oikea osasto, mutta aina sitä voi, aina voi yrittää etsiä osastoa jostain. Tuolta näköjään löytyy oikeeta osastoa. Mennään tänne päin. Puoli tuntia olemme nyt sitten, nautiskelemme olotta ja tuppoa pitää puoli tuntia. Nyt on muuten taas kohta yksi hammas, mistä tehdään video. Mikäs tolla nyt on tuon renkaan? Viimottaa. Oudosti viipottaa toi rengas.
Ai ai. Onks nää pantillisia? Eihän nää ole pantillisia. Ei se ole varmaan toikaan pantillinen. Ei oo. Tossa on pantillinen. Rahat loppu. Nyt pitäisi löytää pulloja. Osia pitäisi olla. Millä tänne pääsee? Sähkölukot pitäisi olla. Tämä on taas muuttunut tämä YouTube-sovellus. Tämä on ärsyttävää, kun nämä... Saaks tosta pantin? Varasta ennen. Saakohan siitä enää? Tunnistaakohan se edes tuot panttia? Laitetaan se nyt sinne sitten kumminkin. Laitetaan tuohon. Valoa. Mikäs sä oot? Yksittäis, ei yksittäis myyntiin. Mitäs pullot? Ei ollut pulloja tossa. Onks tässä pulloja? Tossa on pulloja. Sit meillä on täällä pullo. Tossakin on pullo. Onks siinä pantti? On 15 senttiä. Tuolla olisi yläkaupan sihiä. Onks siellä ei ollut enää. Onks tänne on hitelty? Täältähän löytyy. Panttiks tässä on? Köyhyys ajaa. Köyhyys ajaa tota. Tällä se panttia. Pyörittämiseen. Onkohan tuolla sähkö? Siitä löytyy. Tuolla pulma.
Onhan täällä pulloja vaikka kuinka ja paljon. Tuon voisi joskus katsoa. Mun muistikuva, että toi olisi joku upsin ulostulo, mikä ei ole nyt käytössä. Mun on pussin pulloja. Hasta la vista. Peipe. Se on mennyt rikki, näettekö sitä? Saattunut. Harmittaa, kyllä. Tällainen. Aivan. Riittäisikohan toi? Ei oo pulloja, palautepulloja. Hei, muovipussi. Pullo. Täällä on mun mielestä pulloja. Täällä on pulloja. Täällä on pulloja. Ai ai. Oh. Tossa on rahaa. Tää on väärässä paikassa taas nää näppylät. Mä tein ketkä näit suunnittelee. Lähetystölkit. Tää oli muuten hyvä tää suuvesi. Siinä oli nyt muutama tölkki. Noin. Nyt on pari tölkkiä etsitty. Kaikkea sit löytyy, kuulkaas. Tää oli niin hyvä löytää. Mikäs tää muuten on? Millä arvoilla tässä on läpimeno? 1 dB läpimeno. Siis näitähän pystyis kans käyttää haarattimena. Monta siellä on ulos. 3 siellä. On vaikka rankka jakovaimennus, mutta rungosta voi napata hyvin. Rungosta voi napata. Tossa olisi nyt pulloja, tossa olisi pulloja. Ja mun mielestä tässä on lisää. Kyllä noista nyt vähän tipahtaa rahaa. Tai pitäisi tipahtaa. Hyi. Haisee alkomahooli. Hyi. Meni eilen tällainen. Ton verran jäi. 80% ja hyvät kyydit antoi kyllä. Oli oikein semmoinen Mercedes-tason kyyti. Otetaan toi
parasta ennen. Tuohon tehdään. Pieni reikä. Sitten tota, missähän meillä olisi? Noin. Nyt pitäisi löytää, tuossa on toi Kouvolan terveisiä. Mä menee kyllä siinä lämpimästi lämmitelleen. Noin. Tässä kohta vie roskia. Täällä on aika paljon. Heitetään se tuonne lattialle. Siellähän se joutaa olemaan. Kunnes sitten siivotaan. Tämä on turvallisempi tuolla kuin tuossa hellan päällä. Oh. Otetaan sitten tästä tällaista herkullista. Oikein maukas. Oikein mukavat huomenet. Hei, kohtahan sitä pääseekin, hei tota... Sitä pääsee, hei, tonne erilaisiin puskaparkkeihin ja rannoille. Ihan tosta noin vaan. Alkaa toi aurinko nousee jo niin paljon, että alkaa jo ihan tuntumaan siltä, että mähän on järven rannalla. En ehkä ihan vielä, mutta hyvin lähellä sitä. Kyllä. Kyllä muuten menee hiljaa, kun niissä on se energian takaisinottosysteemi. Nähän loikastelee tässä, miten sattuu. On taas tää tosi vaarallinen. Nappi. Tosi vaarallinen nappi. Tää näköjään varastaa kans. Mikä tää juttu nyt on? Häh? Onko siinä nyt kaikki? On. Ei vahingossakaan saa painaa sitä lahjota nappia. Ei oo köyhällä nyt rahaa. Ideana kaunis, mutta ei vaan oo rahaa. Muuten testataan sitten tätä juttua tässä, että onko mahdollisuus saada tuota dieseliä. Tällainen testi tässä ja katsotaan mitä tää tekee. Muu summa 0,2. OK, valitse mittaria. Sitten otetaan täältä. Saadaanko me oikeasti täältä nyt sitten tapahtuma hyväksytty ja nyt tankataan kakkosella. Katsotaan tuleeko sieltä kakkosella tavaraa. Meidän pitäisi saada kakkosella tavaraa. Nyt on pula-aika, lainatkaa mulle vitonen. Olisi ihan kiva. Lähteekö sieltä tulee nyt kakkosella? Dieseliä hitaasti lähti pyörimään. Tuleeko sieltä litra? Vakaushan ei tietysti toimi. Se on ikävää. No niin, sieltä tuli kakkosella. Sitten seuraavaksi näytetään eurolla. Tuma hyväksytty. Katsotaan mitä tällä tapahtuu. On tää kyllä pisaralla pisimmälle meno. On kyllä taiteen laji.
siitä dieseliä tankkiin. Kiitoksia muuten Petteri Orpolle, että täältähän lorisee niin kerta heitolla sellaiset lukemat, että sitä ei monika edes ymmärrä. Tuttelinen juhlatankkaus. Noin, sitten otetaan täältä taas tää tuttu pistooli. Ei tää kyllä hirveen järkevältä vaikuta, mutta minkä tälle teet, kun joudut tälleen tekemään, kun ei oo rahaa. Pidetään rippeitä, viet ensin pullot likliin, että saat jonkun vitosen setelin sieltä. Ja tolla pitäis nyt sitten pärjätä kouluun ja tarhoihin ja näihin tällaisiin hommeleihin. No niin, hei, mitäs nyt te tehdään? Nythän on tankki täysin, lähdetään käymään Hesoissa. Hesossa? Tankki on täys. Selvä, Helsinkiin. Tää on hajua. Jos tossa liukastuu, niin saaks siitä miljoonan.